Moikka, mä oon Ville. Tänään puhutaan hanskoista. Taisteluhanskoista, taktisista hanskoista, operaattorihanskoista, you name it. Haarniskoiduista hanskoista. Mitä näitä nyt on? Hanskoja on ollut tappelusyistä ihmisillä käytössä siitä lähtien, kun on ollut jotain miekkoja tai jonkunnäköisiä astaloita, millä on toisia hutkittu. Jos mulla on haarniskoidut metallihanskat ja kaverilla ei ole, jos mä lyön sitä näpeille, se pudottaa sen miekan, mä oon vahvoilla. Samasta syystä pikkasen ehkä tarkoitusperät muuttunut aikojen saatossa. Nykyään hanskat, siis perustarkoitus on sama, suojata käsiä, mutta meillä on enemmän valikoimaa ja vähän ehkä enemmän variaatiota näistä hanskoista. Ennen kuin me ruvetaan näitä hanskoja kokeilemaan, niin mulla on mukana Antti. Terve, Antti. Ja meillä on tässä liuta erinäköisiä hanskoja. Ja me ollaan nyt jaoteltu nämä, ennen kuin ruvetaan puhumaan hanskojen evoluutiosta, miten ne on toisesta maailmansodasta tähän päivään asti kehittynyt, niin meillä on tästä nyt karkeasti nahkahanskoja, sitten meillä on paksumpia synteettisiä hanskoja, meillä on ohkaisen ohuita synteettisiä hanskoja, sitten meillä on puutarhanskat. Kyllä. Alun perin hanskat on valmistettu nahkasta. Se on ollut ehkä se kaikista kestävin tapa tehdä käsiä suojaavat elementit. Mutta nahassa on jotain ongelmia ja mä sanoisin, että ellet osta semmosia mittatilastyönä tehtyjä ralliajan hanskoja, jotka maksaa 10 miljoonaa euroa, niin nahkahanskat on kömpelöt. Joo, nahkahanskat on myös lähtökohtaisesti, jos ne on uusia hanskoja, tai ei uusia, vaan oikeat hanskoja, niin ne on aika kalliita. Se, että me pistetään mansikkilihoiksi sen takia, että me saadaan yksi pari hanskoja, niin se voi olla aika kallista. Et synteettisten materiaaleiden ehdottomasti parhaimpia puolia on se, että se on merkittävästi halvempaa mitä oikeasta nahasta, jos noin tehtäisiin, niin mitä siitä sitten tulee. Plus se vähän, mitä tiedän nahan käsittelystä, niin se voi olla, että sen just oikein kokoisen ja riittävän ohuen saaminen on aikamoisen työn ja tuskan takana, jos vertaa sitä, että miten me saadaan jostain muista keinokuituhanskoista sitten paremmin niin kuin istuvampia ja sopivampia siihen meidän omaan käyttötarkoitukseen. Näin juuri. Jos haluaa nykyään ostaa istuvat nahkahanskat, jotka sopii käteen, niin siitä joutuu maksamaan. Ja sitten taas jos ostaa perusmekaniksit kaupasta, niin se on maks 30 ja saa todella hyvin istuva hanska. Okei, mitä tarkoitusta varten nykyään ihmiset pitää hanskoja kädessä? No, perusversiot on varsinkin tämmöisessä taktisessa toiminnassa tai ampumisessa, niin meillä on periaatteessa 2 syytä, mitä me voidaan lähteä sieltä tekemään. Ensimmäinen on se, että se suojaa mekaaniselta kulutukselta. Eli aseet on teräviä. Täältä löytyy kaiken näköisiä teräviä, ikäviä kulmia, joissain enemmän, joissain vähemmän. Ja sitten se, että jos me joudutaan tekemään siinä samalla jotain muuta, kiipää jonnekin tai käsittelee jotain muuta kuin asetta, niin se, että se suojaa sieltä mekaaniselta kulutukselta. Toinen on sitten tietysti se, erityisesti vaikka meillä tässä kontekstissa, niin lyijy ja kaikki muu tämmöinen epäterveellinen asia, mitä voi löytyä esimerkiksi sisäampumaradalta, niin se suojaa myös jonkun verran siltä. Että sitten kun me saadaan se lyijy suoraan meidän hanskoihin, niin sitten se ei pääse meidän iholle missään vaiheessa, tai ainakaan niin suurissa määrissä, ja sitten se ei pääse sieltä kautta, sitten ei menty verenkiertoon ja aiheuta sitten myöhemmin komplikaatioita. Ja yleisesti hanskoista sitten vielä viimeinen juttu on se, että sää on sellainen, mikä jeesaa kans. Että tälleen sisäradalla kuumana tai lämpimänä kesäpäivänä niin helposti pystyy ampumaan ilman hanskoja, mutta sitten jos otetaan 15 astetta pakkasta, niin se voi olla, että kun metallisesta aseesta otat kiinni, niin tunnin jälkeen se ei välttämättä lähdekään siitä irti enää. Et niin kuin sääolosuhteet on ylipäätänsä niin tässä kuin kaikessa muussakin toiminnassa, missä hanskoja käytetään, niin sellainen asia, mikä tarvii huomioida vähintään sitten siinä vaiheessa, kun mennään sinne maatalämpiin lämpötiloihin. Niin, siis se on ollut ihan oikea ongelma, että sotilaat on ollut kylmässä olosuhteessa käsitellyt metallia. Ja metalli saattaa olla kovilla pakkasilla erittäin kylmä. Sä et välttämättä edes huomaa, miten kylmä se on. Ja tulee vakavia paleltumia sormiin välittömästi. Ja sitten lähtee sormet ja huono meininki. Kyllä. Mites sitten, jos puhutaan vaikka niin kuin hallintalaitteesta aseissa, niin yleensä kun puhutaan, että tämä on tehty hanskoilla ammuttavaksi, niin yleensä ne hallintalaitteet on isompia. Liipasin kaari on isompi, joka tarkoittaa sitä, että ollaan ehkä otettu huomioon se, että hanskat kädessä toimiminen on hiukkasen kömpelömpää. Joo, kyllä vai ei? Lähtökohtaisesti on. Ampumisen kannalta me voidaan periaatteessa jakaa hanskat 2 osaan. On sellaiset yleiset hanskat ja sitten on sellaiset ampujan hanskat. Yleisistä hanskoista niin päästään aika pitkälti niin kuin tähän kategoriaan. Et meillä on täällä tämmöisiä nahkahanskoja, mitkä on suhteellisen ohuita, mitä voi käyttää. Sitten on
vähän samannäköiset oloset, mutta pelkästään keinokuinuista tai jostain muusta materiaalista tehdyistä. Ja sitten meillä on muutamat ampujahanskat. Että esimerkiksi tällainen FP Protectionin hanskat, mitä meikäläinen on joskus käyttänyt, niin ne on ampujahanskoina tosi hyviä. Ne on ihan sika-ohuet ja näissä on tosi hyvä kitkapinta. Tai kitkapinta. Voiko hanskoissa olla kitkapinta? Hanskoissa voi olla kitkapinta. Varmaan se tarkoittaa, että miten liukas se hanska on. Niin, no sitä mä ainakin hain. Ja sitten miten hyvä toi on vetää käteen. Kyllä, siis mun mielestä nämä tuntuu selkeästi merkittävästi mukavammalta kuin nuo aikaisemmat, mutta näiden ongelma on se, niin kuin näistä sormenpäistä näkyy, että nämä ei kestä mitään. Nämä hanskat on ollut 2 vuotta käytössä ainoastaan talvella, kun ammutaan pistoolilla ja ei tehty mitään muuta. Et jos on laitettu uusia tauluja tai muuta, niin mä oon vaihtanut hanskat, niin pelkästään normaalista käytöstä on saanut nämä hanskat niin kulumaan. Että nämä on tämmöiset, kun aivastat siihen suuntaan, niin sitten ne hajoaa. Mä luulen, että toi on se kompromissi, mikä pitää tehdä. Että jos sä haluat hyvät, näppärät hanskat, jotka kädessä voi toimia, niin ne ei kestä kauhean pitkään. Ne ei ole pitkäikäisiä. Kyllä, just näin. Että jos sä haluat hyvää näppäryyttä ja muuta, niin sit sä otat sen kestävyyden perusteella. Jos sä haluat hyvää kestävyyttä, niin sit sä otat sen näppäryyden perusteella. Juuri näin. Ja tässä on sitten tämmöiset yleishanskat, jotka on nahkaa. Tämä sisäpuoli, eli se kuluvampi pinta on nahkaa. Ja nämä on kohtuullisen kestävät hanskat. Mutta siitä huolimatta tästä huomataan, että jos mä tästä nyt näin tempasen tämän hanskan käteen, niin me nähdään, että tarpeeksi kun lipastat 2 kakkosia ja tarpeeksi kun tää hankaa terävää lipasta vastaan, niin ei kestä. Tulee raja vastaan jossain vaiheessa. Hyvä nahkahanskakin kuluu. Eli kulutustavaraa nämä on joka tapauksessa. Sitten on tullut tämmöisiä uusia ampujahanskoja. Tässä on Mogin eli Master of Glovin tämmöisiä uusia synteettisiä hanskoja. Niin näihin on lisätty tämmöistä jotain kumimaisia näppylöitä tähän pintaan. Niin nämä on lähes yhtä ohuet, mitä nuo aikaisemmat hanskat on. Toki näille ei nyt ole ihan älyttömästi kilometrejä vielä meikäläisellä takana, niin vähän paha sanoa, että miten paljon nämä kestää. Mutta näissä on niinku oleellisimmissa paikoissa niin vähän vahvikkeita. Ja sitten näillä saa sen niinku otteen merkittävästi paremmaksi, kun osa näistä hanskoista saattaa olla vähän liukkaita ennen kuin ne on niinku hyvin sisäänajettui, niin täällä saa aika helposti sen heti alusta asti jo. Niin kuin. Joo, ja kun mä kokeilin noita tuolla aulan puolella, mä huomasin just tämän kumi- tai silikonipinnan, ja noissa on todellakin erittäin hyvä toi grippi, mutta kysymys tietysti noin sulla uudet, mutta kuinka kauan se kestää ennen kuin se lähtee siitä pinnasta pois? Se on totta. Voisin kuvitella, että ei älyttömän pitkään. Et muutenkin niin kuin paljon, että jos viikoittain käyttää hanskoja, niin ne käyttöiät puhutaan niin kuin kuukausista. Vähän riippuu tietysti, että mitä tekee, että jos lapioi paskaa esimerkiksi, niin se voi olla, että ne kestää vähän pidempään, mutta sitten esimerkiksi vaikka tämmöisen AK-tyylisen aseen käsittely, että kun kaikki on vähän rujoa, niin se voi olla, että se ei todennäköisesti kestä mitenkään älyttömän pitkään nuo hanskat. Et siinä kannattaa sitten ehkä miettiä sitä, että voisiko olla nuo paksummat hanskat olla sellainen parempi vaihtoehto. Et muutenkin kiväärillä ja pistolilla ammuttaessa sillä hanskoilla on aika vähän, tai siis hanskoilla on eri merkityksensä. Et kiväärin kanssa se ei ole niin justiinsa, miten hyvin sä tunnet sen liipasimen tai jotain muuta vastaavaa pientä, mitä sun tarvii tehdä toisin kuin pistoolissa. Pari hyvää pointtia vielä ennen kuin lopetetaan. Mainitsit kivääri versus pistooli, niin pistoolissa jo hienon liipasin todellakin pitää tuntea. Kaikki liipasun vaiheet pitää tuntea, muuten ampuminen on vaikeampaa. Mutta kiväärillä sä sanoit, että se merkitys ei ole niin suuri. Eli käyttäisitkö itse kiväärillä ammuttaessa hanskoja ja pistoolilla no? Eli hanskat vai ilman? Lähtisin siitä, että kiväärin kanssa hanskat ja pistoolin ilman, jos säätila se mahdollistaa. Että taas jos mennään kylmällä talvella, niin sit todennäköisesti on pakko käyttää jotain hanskoja, koska tää on metallia ainakin suuremmaksi osaksi. Et toki vaikka kahvat, pistoolikahva ja etukahva on muovia, niin se on silti kylmä ja ulkona on kylmä, niin kyllä ne hanskat kannattaa oikeasti sit olla. Niin se, että kiväärin kanssa lähtisi paksuilla ja sitten pistoolin kanssa lähtisi ohuilla, jos käyttäisi sit niinku ollenkaan niitä hanskoja. Niin. Joo. Mä sanoisin, että jos sulla on optimiolosuhteet, sisäampumarata, lämpötila sen sallii, niin onko hanskoista hyötyä pistooliampumisessa? Parantaako hanska sun osumatarkkuutta, niin mun mielestä ei missään nimessä. Joo, ei todellakaan. Se on ylimääräinen asia, mikä siinä on välissä, niin se ei
voi auttaa sua oikein mitenkään. Mä oon täsmälleen samaa mieltä. Sitten viimeinen asia, onko väliä, että onko hanskassa mikä sen nimi on? Kosketusnäyttö yhteensopivuus. No, joillekin on, joillekin ei. Et jos käyttää paljon puhelinta tai älylaitetta samaan aikaan, esimerkiksi vaikka talvella, sulla on joku, sä kuvaat esimerkiksi jotain, mihin sä tarvit jotain, missä on kosketusnäyttö, niin sit ehdottomasti kannattaa. Ja tosi monissa nykyhanskoissa oikeasti on, että näissä vanhemmissa nahkahanskoissa niin ei todennäköisesti sitä ole, eikä muistaakseni myöskään näissä synteettisissä 511 hanskoissa, mutta sitten näistä Master of Glove-hanskoista, niin näistä se jo kyllä niin kuin löytyy. Kyllä, ja myöskin näistä Mechanicsista, vaikka tässä ei ole mitään erityistä niin kuin kosketusnäyttö yhteensopivuusläpärettä, niin ilokseni huomasin, nämä on siis mun hanskat, suurin osa näistä on Antin, mutta näillä voi räplätä puhelinta, mikä on oikeasti aika kätevää, että sun ei tarvitse ottaa niitä hanskoja pois ja laittaa takaisin. Kyllä. Vetää takaisin käteen. Ja. Sitten viimeinen pointti vielä, niin hanskais tämmöinen sisäajo on vähän sama kuin auton kanssa. Et se, että jos mä otan hanskat, mitkä mä vedän käteen ja sitten nämä tuntuu tässä vaiheessa hyvältä, niin se ei tarkoita sitä, että se tuntuu sen aseen kanssa hyvältä, jos sä oot aseen niin kuin käyttöä varten hankkimassa niitä, vaan se, että nämä tuntuu hyvältä, niin se, että nämä ainakaan meikäläisen kädessä ei tunnu yhtään niin hyvältä sit sen aseen kanssa. Niin jos teillä on joku selkeä käyttötarkoitus siihen, miksi te hanskoja käytätte, niin pelkästään se, että mä sovitan niitä vähän, niin ei välttämättä riitä, vaan sit sun pitää ihan oikeasti käydä käyttämässä tai kokeilemaan niitä jollain tavalla, jos se on vaan mahdollista, että hei, onko ne oikeasti hyvät. Syy, minkä takia mulla on paljon hanskoja, on se, että koittaa löytää sieltä sellaiset hyvät, mitkä oikeasti toimis, ja sit kaupassa, kun vedät käteen, niin se tuntuu hyvältä, mutta sit kun meet himaa, kuivaharjoittelet vähän aikaa, niin sit toteat, että no ei sen oikeastaan sit ollutkaan niin hirveän hyvä. Ja sitten siinä vaiheessa voi olla vähän myöhäistä palauttaa niitä hanskoja, niin pääset helpommalla, kun ostat uuden ja käytät niitä sitten johonkin ihan muuhun, pihatöihin tai ampumaradalla kaikkeen muuhun kuin siihen itse ampumiseen. Sitten vielä yksi pointti. Tässä meillä on Clas Ohlsonista 190 näppylähanskat, joissa ei ole mitään kylmäneristystä, mutta joita on nähnyt monen ammattilaisen käyttävän erittäin menestyksekkäästi erilaisissa pistooliampumistehtävissä, eikä mitään ongelmaa. Eli jos haluat taktikuulit hanskat ja haluat, että ne on oikeasti hyödylliset, niin ei välttämättä tarvitse maksaa 1000 € ja saada niin kuin job done. Eikä oikeastaan aina kannatakaan. Ainoa huono puoli näissä hanskoissa on se, että kun tää kämmenpinta on kumia, niin sit yhtään jos on lämpimämmät ilmat tai sit on muuten vaan semmonen ihminen, joka hikoilee paljon, niin myös kädet hikoo siellä. Niin esimerkiksi talvella, jos haluaa jotain hanskoja käyttää ja päätyy tällaisiin, niin pistät isot paksut hanskat siihen päälle. Ja sitten kun sun kisavuoro tulee, niin paksut hanskat pois, meet näiden kanssa. Sitten kun sen suoritus kestää se 30 sekuntia, niin sä pystyt varmasti sen aikaa tekemään sen ilman, että siitä tulee mikään ongelma. Ja sitten jos tuntuu siltä, että ne kädet hikoo sen jälkeen, niin sitten taas vaihdat hanskat ja vedät ne isommat lapaset käteen, niin sitten sä saat pidettyä kädet lämpimänä. No can do hanskat. Nimenomaan no can do. Noukkarit. Noukkarit. Yes, hanskoja on. Nahkahanskat, jos haluaa hyvät, ne on kalliit. Nykyään teknologia mahdollistaa sen, että synteettiset hanskat on todella näppäriä ja todella edullisia. Mutta tarvittaessa ihan perusnäppylähanskollakin pärjää. Siitä vaan valitsemaan ja keep it safe.